Tällä kertaa ollaan menossa Salmivaaralle. Kävelään tässä ensin vähän matkaa pururataa, mistä erkanen sitten polku tonne Salmivaaralle. Se on yksi semmonen hyvä näköalapaikka täällä Kilpisjärvellä. Ja pahin pilvisyyskin on tänään hävinnyt ja sumut, niin mehän varmaan nähdäänkin sieltä jotain, mutta eipä siinä. No niin, nyt me ollaan kävelty hetken matkaa pururataa ja sitten lähdetään tonne Salmivaaran polulle. Täällä kyllä on muuten frisbeegolf ratakin samalla suunnilla, mutta me lähdetään sitten pistelemään tuot polkua. Sinnehän sitä jatketaan. Jatketaan polkua pitkin metsää. Nyt ollaan sitten melko lailla Salmivaara huipulla. Täältä on todella hulppeet näkymät. Ja siellä on siis toi Tuipalin tunturiylänkö Kilpisjärven toisella puolella. Ja tuolla taustalla pilvenpeitossa on Barras ja Koltalahti, jonne mallalaiva menee, niin on ihan tuolla perällä. Ja tossa on toi pikkumalla. Siitä sitten Saana. Ja tuolla alhaalla on tää varsinainen Kilpisjärven kylä. Saana vasemmalla puolellahan näkyy. Tää on toi retkeilykeskus ja muut. Tuolla taustalla näkyy Tsahkalijärvi. Tuolta tietä pitkin sitten mennään etelän suuntaan autolla. Alimainen Kilpisjärvi ja tuolla ihan perällä näkyy vielä tietä ja ihan keskellä niin on Leutsuvaara, jonka vasemmalta puolelta se tie tulee menemään.
siellä on Muotkatakka, eli toi Suomen teiden korkein kohta. Tämmöset näkymät täältä. Mikäs täällä on ollessa? Nyt on sitten ihailtu maisemia kunnolla täällä Salmivaaran päällä. Jostain kumman syystä täällä Kilpisjärvellä toi saana tulee aina kuvaa, mutta ei anneta se häiritä. Siellä on muuten se Ailakkavaara, mitä äsken en muistanut millä nimellä se on. Mut tuli hieno aurinkoinen keli tänne. Aivan loistavaa, ja täytyy todeta, että meillä on ollut sää suosiollinen tällä Kilpisjärvi viikolla. Nyt neljäntenä päivänä niin aivan upeat kelit. Huonoa keliä ei juuri ollenkaan ollut. Mut me lähdetään kävelemään täältä Salmivaaralta alas ja mennään autolle ja lähdetään kylälle syömään. Tällainen reissu tänään. Mut kiitoksia, kun jaksoit katsella, niin palataan taas.